Yhdellä yhtä vastaan. Hieno liike. Tekee maali. Kaunista. Nyt tulee Jokinen. Maali ja peli on tasan. 1-1. Koivu. Hän etenee hyökkäysalueelle. Ampuu kiekko. Maali edestä. Hän tekee maalin. Koivua kannattaa aina katsoa vähän sillä silmällä. Mies osoitti pelipäätöön. Ei kiitataan. Hän tekee maalin. Peli on tää. Torjuu loistavasti hanskalla. Maali edessä. Tekee maalin. Hieno veto suoraan yöön. Joto ja huippuu torjunta. Numero 5. Maali ja peli on tasana. 3-3. Selänteen. Ampuu kiekko vasemmalta. Maali ja ottelu on lukenut. Ylöspäin ja se loppui siihen. Suomi voittaa ottelun ja koko sarjan.